Moi kaikki, eli mä oon siis tallin omistajan tytär Milla numero 1. Eli mulla on vielä sisko, joten joo, tässä on mun oma possu ja sit sillä on koira. Mut joo, niin anteeksi kun ei oo tullut videoita, mut joo, ihan varmasti tässä lähiaikoina tulee videoita, mut joo, moi moi! Ja kiitos kun katsoit tän shortsin tai niin, moi moi! Ja nyt mä esittelen vielä tämän meidän eläinhoitolan. Eli täällä on näitä eläimiä. Ja tuolla sitten on toi pöytä. Mut joo. Ja tässä on sitten tää meidän eläinlääkäri. Tai niin. Eläimien hoitaja silleen. Ja nopeasti kun Tiinakin tuli tähän käymään. Niin sitten tässä on meidän niinku Oho, no kattokaa. Niin tässä on siis Tiina. Moi kaikki, mä olen Tiina. Täällä ihmisten lääkäri, eli jos joku joutuu vaikka kuntoutukseen, niin mä sitten olen siitä huolehin, mutta ja mä nyt tässä nopeasti kerron, että Milla joutui siis vähäksi aikaa kuntoutukseen, koska hänellä siis jalka murtui, mutta sen takia ei ehditty kuvata siitä videota, mutta joo, Millalla siis jalka murtui. Mutta tässä oli nopea tämmönen mun juttu. Mut joo, moi moi!